Meillä on vääristynyt minäkuva, mikä tulee palveluidentiteettiin. Meidän palvelukuva on, on äh, totaalisen harhautunut. Ajatus siitä, että me lähtökohtaisesti tehdään työmme erinomaisen hyvin, on äh, jotakin sellaista, joka kai on meihin jokaiseen sisäänrakennettu, että me ajatellaan, että me tehdään tämä hyvin. Mutta sitten kuitenkin, mikä tulee palveluun, niin se mitä se kohde, tässä tapauksessa asiakas kokee, on ääriharvoin, siis itse asiassa yhden suhde kymmeneen, niin että me koetaan, että me saatiin nyt jotenkin poikkeuksellisen hyvää palvelua. Se, mikä tuottajasta tuntuu siltä, että on erinomaista, asiakkaasta ei tunnu vielä miltään. Ja tämä on tämä dilemma tässä, paradoksi itse asiassa tässä koko hommassa on se, että se ajatus siitä, että mä täytän asiakkaan odotukset, on riittävä. Kun se filosofia täytyisikin olla niin, että mä ylitän mun asiakkaan odotukset, niin silloin se alkaa tuntua asiakkaasta joltakin. Ja tässä kohtaa yhdistyy myöskin tämä Net Promoter Score. Se ajatus siitä, että missä hetkessä asiakas alkaa suosittelemaan tätä palvelua tai tuotetta. Se alkaa siinä hetkessään, kun se odotus ylittyy, ei siinä hetkessä, kun täyttyy. Viisari täytyy värähtää, lainet täytyy liplattaa, täytyy tuntua siltä, että jotakin nyt tapahtuu että mä lähden suosittelemaan tätä.